Carl Magnus Gunnar Emil von Hartmann, lempinimeltään Goggi, oli suomalainen sisällissodan, talvisodan ja jatkosodan veteraani, Espanjan armeijan upseeri, elokuvaohjaaja, kirjailija sekä liikemies. Carl von Hartmann syntyi vuonna 1897 Helsingissä. Hänen vanhempansa olivat aatelisia, isänsä puolelta von Hartmannien ja äitinsä puolelta Armfelttien aatelissukuihin. Carl von Hartmannilla olikin sukuyhteyksiä moniin suomalaisiin ja ruotsalaisiin aatelissukuihin, ja hänen sukulaisiaan oli 1800-luvulla ja 1900-luvun alussa merkittävissä yhteiskunnallisissa asemissa Suomessa. Hänen kuuluisista esi-isistään mainittakoon Carl Gustav Armfelt, joka oli yksi Ruotsin armeijan komentajista suuressa Pohjan sodassa 1700-luvun alkupuolella. Carl von Hartmannilla oli myös sukuyhteyksiä Baltian saksalaisiin herttuoihin. Mahtavista esi-isistään huolimatta, Gokki ei ollut mikään stereotypinen kartanon herra tai esikunnassa oleva sotapäällikkö, vaan hän omisti ison osan elämästään sotimiseen rintamalla, haavoittuen myös useita kertoja. Carl von Hartmannin vanhemmat erosivat hänen ollessa vielä lapsi. Hän asuikin lapsuuden Turussa äitinsä ja isäpuolensa kanssa. Koulutie ei Gokkilla ottanut sujuakseen, vaan klassisen lyseon käynti keskeytyi. Oman kertomansa mukaan ajattelemattomuus, laiskuus ja kepposet aiheuttivat luokalle jäämisen. Lyseon jälkeen Gokki opiskeli maataloutta Suomessa ja Ruotsissa. Vuosi 1918 kuitenkin muutti hänen elämänsä veteen hänet sotilasuralle, joka tulisi päättymään vasta 27 vuotta myöhemmin. Tammikuussa 1918 punakaartit nousivat kapinaan laillista hallitusta vastaan ja Etelä-Suomi joutui punakaartien vallan alle. Kansanvaltuuskunta kaappasi vallan Helsingissä ja Suomen suurimmat kaupungit siirtyivät punaisten joukkojen hallintaan. Samaan aikaan suojeluskunnat riisuivat venäläiset varuskunnat aseista Pohjanmaalla, Pohjois- ja Keski-Suomi jäivät maan laillisen hallituksen eli senaatin haltuun. Punakaartit ja valkoiset ajautuivat aseelliseen konfliktiin. Suomen sisällissota oli alkanut. Carl von Hartmann oleskeli tammikuussa 1918 Turussa, jossa punakaartit olivat syrjäyttäneet laillisen vallan. Aatelissukuun kuuluvana nuorena miehenä von Hartmann tuki tietysti suojeluskuntia ja Vaasaan siirtynyttä senaattia. Tammikuun 1918 lopulla tilanne Turussa kävi kuitenkin tukalaksi suojeluskuntia tukeneille henkilöille, sillä punakaartit tekivät ratsioita asuntoihin etsien valkoisia tukeneita pidätettäviksi sekä tarkoituksena takavarikoida suojeluskuntia tukeneiden henkilöiden aseita. Von Hartmann päätti muutaman toverinsa kanssa paeta Turusta pohjoiseen liittyäkseen kenraali Mannerheimin johtamiin joukkoihin. Tie Pohjanmaalle oli vaarallinen, sillä punakaartit olivat ottaneet maanteitä ja erityisesti tärkeitä maanteiden risteyskohtia haltuun eteläisessä Suomessa. Von Hartmannin matka yöaikaan tehdyllä retkikyydillä läpi Länsi-Suomen kesti 2 viikkoa ennen kuin hän tovereineen saavutti Kauhajoen ja suojeluskuntien tukialueen. Pohjanmaalle päästyään Gokki tapasi Mannerheimin päämajassa palveluksessa olevia sukulaisiaan, kuten Mikael Gripenbergin ja eversti Erik Grafströmin. Päämajassa palveleiden sukulaisten kautta Gokki pääsi tapaamaan myös itse ylipäällikkö Mannerheimin ja von Hartmann sijoitettiin kuoleman eskadroonana tunnettuun toiseen eskadroonaan, jonka miehet koostuivat ruotsia äidinkielenään puhuneista miehistä. Kuoleman eskadroona sijoitettiin Pohjanmaalta Jyväskylään, josta se eteni Kuhmoisiin Päijänteen rannalle. Von Hartmann ottikin osaa kiivaaseen kuhmoisten taisteluun, jonka jälkeen hän eteni joukkoilleen Lempäälään osana valkoisten joukkojen Tampereen ympärille muodostuvaa saartorengasta. Tampereen antautumisen jälkeen Gokki sijoitettiin Lahteen, jossa tehtävänä oli vartioida tuhansia vangiksi jääneitä punaisia. Von Hartmann haavoittui sisällissodassa 3, mutta välttyi vakavimmilta vammoilta. Ansiostaan sodassa hänelle myönnettiin ensimmäisen ja toisen luokan vapauden mitalit sekä vapauden risti miekkoineen ja ruusukkeineen. Sisällissodan päättyessä toukokuussa 1918 Saksan keisarikunta oli vielä voimissaan ja Suomi läheisissä suhteissa Saksan kanssa. Suomen armeija päätti lähettää Saksaan sotilaita lentäjä koulutukseen. Sisällissodassa lippujunkkariksi ylennetty von Hartmann ilmoittautui vapaaehtoiseksi lentäjä kouluun ja hän siirtyikin nykyisen Latvian alueella sijaitsevaan Liepajan kaupunkiin, jossa lentäjäkoulutus toteutettiin.
Gokki sai koulutuksen vesitason lentäjänä, mutta koulutus loppui varsin lyhyen Saksan keisarikunnan romahtajassa, jolloin von Hartmannin oli lähestulkoon paettava Tallinnan kautta Helsinkiin tilanteen käydessä Baltiassa yhä sekasortoisemmaksi. Palattuaan Suomeen, Karl von Hartmann komennetti lentäjäkoulutuksen Uttiin. Koulutus päättyi tälläkin kertaa varsin nopeasti, sillä hän teki eräällä lennolla Fokker-koneellaan virheen laskun yhteydessä. Kone hajosi kappaleiksi, mutta von Hartmann ei loukkaantunut vakavasti. Heti pieleen menneen laskeutumisen jälkeen hänet passitettiin takaisin Helsinkiin Rakuna-rykmenttiin. Lentäjän ura oli hänen osaltaan ohitse. Valtionhoitaja Mannerheim oli määrännyt kadettikoulun perustamisesta ja Karl von Hartmann valittiin itsenäisen Suomen ensimmäiselle kadettikurssille vuosina 1919-1920. Valmistuttuaan kadettikoulusta von Hartmann komennettiin Uudenmaan Rakuna-rykmenttiin. Vuosina 1921-1922 hän opiskeli Italiassa ja oli komennettuna Reggimento Piemonte Realeen eli Italian toiseen ratsuväkirykmenttiin. Gokki saapui Italiaan täysin kieltä osaamattomana, mutta englantia taitavien italialaisten ja oman opiskelun kautta hän oppi puhumaan italiaa. Varsinaisen sotilaskoulutuksen lisäksi suomalaista upseeria vietiin tapaamaan merkittäviä henkilöitä, kuten Italian kuningasta ja paavia. Voidaankin sanoa, että ulkomaalaisia vaihtoupseereita kohdeltiin aika ajoin jonkinlaisina kunniavieraina. Palattuaan Suomeen, von Hartmann pyrki sotakorkeakouluun, mutta ei päässyt sisälle. Hän jatkoi kuitenkin armeijan palveluksessa luutnanttina sijoitettuna Lappeenrantaan. Karl von Hartmann joutui kuitenkin huonoon valoon Lappeenrannan varuskunnassa. Kieltolaista huolimatta upseerien juhlissa tarjotin alkoholia, joka ajoi von Hartmannin lopulta vaikeuksiin. Loppu armeija uralle tuli vuonna 1924, kun hän eräiden juhlien jälkeen juopuneena sai haukut ylemmältä upseerilta. Humalassa haukut saaneena Karl von Hartmann yritti ampua itsensä, tässä kuitenkaan onnistumatta. Pistoolin kanssa humalapäissään sekoilu paljastui kuitenkin ylemmille upseereille ja von Hartmannin oli pakko erota armeijan palveluksesta. Varakas von Hartmannien suku päätti lähettää Karlin pois Suomesta Lappeenrannassa tapahtuneen sekoilun johdosta tilanteen rauhoittamiseksi. Kohteeksi valikoitui Yhdysvallat. Vaikka von Hartmannien suvulla olisi ollut antaa Karlille rutkasti rahaa, ei hänelle annettu matkakassaksi kuin pieni summa rahaa. Vuonna 1924 Karl von Hartmann saapui New Yorkiin, josta matka jatkui useiden osavaltioiden ja kaupunkien kautta Kaliforniaan. Matkan varrella hän työskenteli varsin sekalaisissa työtehtävissä, kuten apumiehenä rakennustyömailla, karjapaimenena, matkatoimiston virkailijana ja hevosten hoitajana. Kaliforniassa hän pääsi mukaan elokuvatuotantoihin, joissa hän toimi asiantuntijana sotaelokuvissa. Ensimmäisestä maailmansodasta kertovat elokuvat olivat 1920-luvun puolessa välissä varsin suosittuja ja hänen asiantuntemukselleen oli kysyntää. Hän oli ottanut osaa Suomen sisällissotaan yhdessä saksalaisten kanssa sekä ollut sotilaskoulutuksessa Saksan armeijan palveluksessa. Lisäksi hän oli kadettikoulut käynyt mies, joten eurooppalaisen sotilaan asiantuntemukselle oli Hollywoodissa kysyntää. Von Hartmann osasi myös sujuvasti englantia, joka edesauttoi asiantuntijan töissä. Kokemus elokuvatuotannosta oli myös alkusysäys myöhemmälle elokuvaohjaajan työlle myöhemmin Suomessa. Vuonna 1928 Karl von Hartmann oli palannut takaisin Suomeen. Heti palattuaan hän tarjoutui työskentelemään Suomi-filmin palvelukseen ja yritys otti hänet ohjaajaksi. Olihan miehellä kokemusta itse Hollywoodista. Suomi-filmin ohjaajana hän ohjasi muun muassa elokuvia Korkein voitto ja Kajastus, josta viimeinen sai ensi iltansa vuonna 1930. Karl perusti myös oman elokuvia tuottavan yrityksen Sarastus Oy:n, joka tuotti ensimmäisen elokuvan, jossa Tauno Palo näytteli. Pula-aika iski kuitenkin suomalaiseen elokuvatuotantoon, eivätkä von Hartmannin elokuvaprojektit ottaneet tuulta siipiensä alle. Espanjan sisällissota ja sen taustojen selittäminen vaatii tälle kanavalle oman videonsa. Tiivistettynä voidaan kuitenkin sanoa, että vuoteen 1936 tultaessa Espanjan poliittinen kenttä oli jakautunut ääripäihin, jotka eivät kyenneet yhteistyöhön toistensa kanssa.
Vasemmistopuolueet ja anarkistit näkivät oikeiston, katolisen kirkon ja erityisesti armeijan taantumuksellisena voimina, jotka pyrkivät palauttamaan maan luokkayhteiskuntaan ja nostamaan kuninkaan takaisin valtaan. Oikeisto, kirkko ja armeijan kenraalit pelkäsivät puolestaan vasemmiston ajavan Espanjan kohti sosialismia ja tilanteen johtavan samankaltaiseen tilanteeseen kuin Venäjällä vuonna 1917. Espanjan armeijan kenraalit yrittivät vallan kaappausta vasemmistohallitusta vastaan kesällä 1936. Oikeistolaiset upseerit ja heille lojaalit yksiköt eivät kuitenkaan saaneet koko maata haltuun, vaan tie valtaan oli taisteltava vasemmiston asettamia joukkoja vastaan. Espanjan sisällissota oli alkanut. Carl von Hartmannin elokuvabisnes ei ollut menestynyt toivotulla tavalla, joten kuultuaan Espanjan sisällissodasta hän sai idean lähteä Espanjaan kirjoittamaan kirjaa sodasta. Sodassa hän tulisi liittymään oikeistolaisten kenraalien johtamien joukkoihin, joita kutsuttiin kansallismielisiksi. Von Hartmann esitteli ideansa kirjasta Söderström kustantaman toimitusjohtajalle Bertel Apperberille, joka näytti vihreää valoa kirjaidealle. Kustantamo antoi von Hartmannille 5000 markkaa ennakkoa kirjaa varten, vaikka toimitusjohtaja epäilikin Gokkin kaatuvan sodassa. Kustantamon jälkeen Carl von Hartmann siirtyi marsalkka Mannerheimin puheille. Lain mukaan suomalainen ei olisi saanut pestautua toisen valtion armeijan palvelukseen. Lounastettuaan von Hartmannin kanssa antoi marsalkka hänelle kuitenkin luvan lähteä Espanjaan toivottaen onnea matkaan. Kontaktiensa avulla von Hartmann siirtyi Espanjan ja Ranskan rajalle. Raja oli kuitenkin suljettu, eivätkä espanjalaiset rajavartijat päästäneet häntä rajan yli useista yrityksistä huolimatta. Lopulta von Hartmannin onnistui soluttautua kuririautoon ja livahtamaan Espanjan puolelle. Espanjan sisällissodan alkuvaiheessa kansallismielisten joukot olivat jakaantuneet kahteen rintamaan. Kenraali Francisco Franco oli ottanut komentoonsa Espanjan Marokkossa olevat joukot ja saksalais-italialaisella tuella joukot oli siirretty eteläiseen Espanjaan. Franco komensi siten eteläistä rintamaa. Armeijan vallankaappaus Castilla y Leonin ja Navarran pohjoisissa maakunnissa oli onnistunut ja alueet siirtyneet siten kansallismielisten joukkojen haltuun. Tätä pohjoista rintamaa komensi kenraali Emilio Mola, jonka puheelle Carl von Hartmann pääsi pian saavuttuaan Espanjaan. Kenraali otti von Hartmannin ystävällisesti vastaan, mutta kieltäytyi tämän tarjouksesta, jonka mukaan von Hartmann olisi liittynyt kansallismielisiin joukkoihin. Kenraali Mola pyysikin von Hartmannia palaamaan takaisin Ranskan kautta Suomeen. Gokki oli kuitenkin päättänyt liittyä sotaan eikä noudattanut pohjoisen rintaman komentajan päätöstä. Von Hartmannin onnistui pääsemään paikallisen Falangin eli espanjalaisen fasistipuolueen korkean johtajan puheelle. Falangi oli yksi merkittävimmistä kansallismielisiä joukkoja tukeneista poliittisista liikkeistä. Falangin päällikölle von Hartmann kertoi ollensa kenraali Molan puheella, mutta jätti kertomatta tämän päätöksestä lähettää suomalaisupseeri takaisin kotiin. Falangin päällikkö ilmeisesti luuli, että von Hartmannille oli luvattu paikka kansallismielisissä joukoissa, eikä von Hartmann tietysti korjannut tätä virheolettamaa. Falangin päällikkö kiinnostuikin suomalaisen upseerin ammattitaidosta, ja von Hartmann sai komentoonsa 180 miestä, joista muodostettiin Centuria Catalana-niminen osasto. Suomalaisesta Carl von Hartmannista oli tullut Espanjan armeijan kapteeni. Carl von Hartmannin osallistumisesta Espanjan sisällissotaan saisi tehtyä useammankin videon, sillä taisteluita oli useita ja myös kaatuminen sodassa oli lähellä useaan kertaan. Talvi- ja jatkosodan kannalta von Hartmannin kokemukset Espanjasta olivat merkittäviä, sillä Espanjan sisällissodassa oli käytössä taktiikoita ja aseita, joita maailmansodassa tultaisiin käyttämään. Karttunut kokemus modernista sodasta olikin täysin eri kaliberia kuin taistelut Suomen sisällissodassa vuonna 1918, josta puuttuivat niin lentokoneet kuin panssarivaunutkin. Vaikka hän toimi upseerina Espanjassa, otti hän myös osaa etulinjan taisteluihin, jonka vuoksi hän myös haavoittui hengenvaarallisesti. Ensimmäisen kerran luoti osui jalkaan ja tästä vammasta toivottuaan hän sai luodin käteensä. Keväällä 1939 kansallismielisten joukot olivat vallanneet koko Espanjan ja viimeisetkin vasemmistohallitusta tukeneet joukot antautuivat Cartagenan kaupungissa Välimeren rannalla. Kenraali Emilio Mola oli kuollut sodan aikana ja kenraali Francisco Francosta oli tullut kansallismielisten joukkojen kiistaton komentaja. Francon valtakausi tulisi jatkumaan aina hänen kuolemansa vuoteen 1975 saakka.
von Hartmann palveli kansallismielisten joukoissa aina sodan loppuun saakka. Espanjaan kantautui syksyllä 1939 huolestuttavia uutisia Suomesta. Suhteet Neuvostoliittoon olivat kiristymässä. Tässä tilanteessa von Hartmann päätti jättää Espanjan armeijan taakseen ja palata takaisin Suomeen liittyäkseen Suomen armeijaan. Carl von Hartmann ehti Suomeen juuri talvisodan alkaessa. Ensi töikseen Suomeen palattuaan hän tapasi marsakka Mannerheimin, joka oli kiinnostunut kuulemaan von Hartmannin seikkailusta Espanjan sisällissodassa. Marski kysyi tältä, halusiko Espanjasta palannut ratsumestari liittyä esikuntaan vai lähteä rintamalle. Juuri 3 vuotta sotineelle miehelle päätös oli selkeä, rintamalle tietysti. Von Hartmann komennettiin Karjalaan Kollanjoelle everstiluutnantti Wilhelm Sotaville Teittisen komentamaan jalkaväkirykmentti 34. Von Hartmann otti vastaan 2. pataljoonan komentajuuden. Päästyään Karjalaan tarkisti hän ensitöikseen joukkonsa. Tarkastaessaan komppanioita tuli 6. komppanian vuoro. Von Hartmannin otti 6. komppanian teltassa vastaan keinotuolissa istuva luutnantti Arne Juutilainen, joka tunnettiin lisänimellä Marokon kauhu, hänen muukalaislegioonassa viettämisen vuosien mukaan. Marokon kauhu tervehti von Hartmannia ranskaksi ja totesi perään ollensa varsin iloinen, että juuri ratsumestari von Hartmann on ottanut pataljoonan komennettavakseen. Talvisodassa von Hartmann tulisi saamaan lisänimen Espanjan kauhu, joten Kollanjoella voitiinkin puhua kauhujen yhteistyöstä, joka sujuikin varsin hyvin. Mainittakoot, että juuri Marokon kauhun johtamassa komppaniassa palveli myös legendaarinen tarkka ampuja Simo Häyhä. Marokon kauhu, luutnantti Arne Juutilainen, saavutti legendaarisen maineen talvisodassa kylmähermoisella ja jopa kuolemaa halveksuvalla toiminnallaan. Hänen esimiehellään Espanjan kauhulla von Hartmannilla näyttää ollen samankaltaisia piirteitä. Joulukuun 19. päivä vuonna 1939 Espanjan kauhun komentoteltta sai osuman granaatista. Granaatti lensi teltassa olevaan kaminaan, joka räjähti. Räjähdyksen voimasta kenttäpuhelin sinkoutui suoraan von Hartmannia päähän ja tämä menetti tajuntansa. Tultuaan tajuihinsa hän vähät välitti omista vammoistaan, mutta oli kovin harmeissaan hyvän pyttipannun mentyä hukkaan, sillä lounas räjähti kaminan mukana. Samankaltaisia kommentteja oli kuultu Marokon kauhun suusta tämän valittaessa hyvän telttakankaan menettämistä vihollisen tulettaessa komentotelttaa. Kollanjoen taisteluiden johtamisesta ylipäällikkö marsakka Mannerheim palkitsi majoriksi ylennetyn von Hartmannin 3. luokan vapauden ristille helmikuussa 1940. Kollaan torjuntavoitot miesvahvuudeltaan ylivoimaista vihollista vastaan estivät Neuvostoliiton pääsyn Viipuri-Joensuun radalle ja sitä kautta Kollaalla torjuttiin Neuvostoliiton eteneminen Kannaksen rintaman selustaan Laatakon pohjoispuolelta. Voitot eivät olleet yksin Espanjan kauhun ansiota, mutta hän näytti johtamisellaan esimerkkiä muun muassa hiihteen etulinjaa ja pystyi pysymään kylmähermoisessa päätöksenteossa tiukassakin paikassa. Talvisodan päättäneen rauhan seurauksena Hankoniemen eteläinen osa vuokrattiin Neuvostoliitolle sotilastukikohdaksi. Suoraan Karjalan korvista majuri von Hartmann lähetettiin pääesikunnan keskystä upseeriksi rajavalvontaan Suomen ja Neuvostoliiton väliselle rajalle Hankoniemelle. Rajavyöhykkeellä tapahtui myös erikoinen selkkaus, johon von Hartmann oli osallisena henkilökohtaisesti. Tapahtumat saivat alkunsa, kun suomalainen Venrikki eksyi vahingossa Neuvostoliiton puolelle ja joutui pidätetyksi. Majuri von Hartmann yritti selvittää tilannetta venäläisten kanssa, mutta venäläinen yhteyshenkilö ilmoitti, etteivät he ole vanginneet suomalaista sotilasta. Useista yrityksistä huolimatta von Hartmann ei saanut tilanteeseen selvyyttä. Von Hartmann punoi 2. suomalaisen upseerin kanssa juonen. Heidän oli kaapattava neuvostoliittolainen sotilas Suomeen, jotta suomalainen kadonnut Venrikki saataisiin vaihdossa takaisin. Myrskyisenä ja pimeänä yönä von Hartmann ylitti Neuvostoliiton rajan 2. suomalaisen kanssa. Venäläinen rajavalvonta oli tuona yönä melkoisen retuperällä, sillä suomalaiskaksikko yllätti täysin Neuvostoliiton rajavartijat. Suomalaiset onnistuivat pampulla lyömään ja kolkkaamaan neuvostoliittolaisen rajavartijan, joka raahattiin Suomen puolelle rajaa. Seuraavana päivänä Neuvostoliiton yhteysupseeri soitti von Hartmannille ja kysyi, oliko venäläinen rajavartija kenties eksynyt Suomen puolelle. Von Hartmann antoi kielteisen vastauksen.
Muutama päivä myöhemmin yhteysupseeri soitti jälleen ja ilmoitti aikaisemmin kadonneen suomalais-Venrikin löytyneen Neuvostoliiton puolelta. Tähän von Hartmann ilmoitti, että sattumalta samana päivänä myös venäläinen rajavartija oli löytynyt. Kumpikin osapuoli tiesi, mitä oli tapahtunut, mutta vasta nyt venäläiset suostuivat palauttamaan Venrikin vaihdossa oman rajavartiomiehensä. Melko röyhkeällä rajavartijan kaappauksella von Hartmannin onnistui saamaan suomalainen Venrikki takaisin Suomeen. Jatkosodassa majori von Hartmann komensi jalkaväkirykmentti 34 toista pataljoonaa. Hän itse kertoi, että sota alkoi todellisena salamasotana, sillä puhuessaan kenttäpuhelimeen komentoteltassaan salama iski läheiseen puuhun. Salaman sähkövirta siirtyi johtaja pitkin puhelimeen ja suoraan von Hartmanniin, joka menetti tajuntansa. Hänen henkensä pelasti ilmeisesti kumipäällysteinen makuupussi, jonka päällä hän makoili puhuessaan puhelimeen. Von Hartmannin tuoltua tajuihinsa oli paikalle saapunut Eversti Svensson kysyen vointia, johon majuri vastasi sodan olleen todellista salamasotaa. Toinen erikoinen tilanne sattui myöhemmin Itä-Karjalassa, jossa von Hartmannin komentamat joukot olivat joutuneet kiivaaseen taisteluun. Armeijakunnan esikunnasta soitettiin jatkuvia puheluita majuri von Hartmannin komentopaikalle, josta tiedusteltiin kiperää tilannetta. Von Hartmann menetti hermonsa jatkuvasta soittelusta ja komensi pioneerinsa hakkaamaan kirveellä poikki esikuntaan johtavan puhelinlinjat, jotta hän saisi keskittyä taisteluun puhelinsoittojen sijaan. Pioneerit tekivät työnsä ja linjat hakattiin poikki. Tilannetta ihmeteltiin tietysti armeijakunnan päämajassa, miksei von Hartmanniin saatu enää yhteyttä. Itse kenraali Talvela lähti paikan päälle selvittämään tilannetta. Talvela kysyi von Hartmannilta, olivatko linjat poikki, johon majuri vastasi, että hänen keskustajan linjat oli hakattu kirveellä poikki. Kenraali kysyi, mitä von Hartmann meinasi nyt tehdä, johon tämä oli vastannut lähtemänsä hyökkäykseen. Kenraali Talvela kätteli von Hartmannia ja palasi esikuntaansa. Tilannetta seuranneessa taistelussa Espanjan kauhun hyökkäys onnistui ja venäläiset ajettiin pois. Puhelinlinjojen poikki hakkaamisesta ei siten seurannut kurinpidollisia toimia. Omapäinen toiminta jatkui myöhemmin sodan aikana Lapissa, jonne von Hartmann oli kielitaitoisena upseerina siirretty yhteisupseeriksi toimimaan saksalaisten kanssa. Von Hartmann ajoutui ylempien saksalaisten upseerin kanssa sanaharkkaan. Von Hartmann ei alistunut saksalaisten komentoihin, jotka hänen mielestään olivat tyhjänpäiväisiä. Saksalaisille von Hartmann oli todennut olevansa suomalainen upseeri Suomen armeijassa suomalaisella maaperällä. Jopa Saksan 20. vuoristoarmeijan komentaja kenraali Schöner ei voinut tässä tilanteessa mitään von Hartmannin asenteelle, vaan oli todennut von Hartmannin olevan oikeassa mielipiteineen. Lapista Espanjan kauhu komennettiin yllättäen pääesikunnan päätöksellä sotilasasiamieheksi Espanjaan ja samalla hänet ylennettiin everstiluutnantiksi. Hänellä oli valmiiksi kontakteja Espanjassa, kielitaito oli hallussa ja olipa hänet ylennetty sittemmin myös Espanjan armeijan kunniaeverstiksi. Elokuussa 1945 sotilasasiamiehen komennus lopetettiin ja von Hartmann sai kutsun palata takaisin Suomeen. Karl von Hartmann oli palvellut Suomea kolmessa sodassa ja edennyt armeijassa everstiluutnantiksi. Jatkosodan päätyttyä Suomi ajautui Neuvostoliiton vaikutuksen alaiseksi. Kommunismista tuli jälleen laillinen poliittinen liike ja vasemmistomielisiä henkilöitä nousi johtaviin asemiin politiikassa ja virkamiesjohdossa. Vaikka puolustusvoimien johtoon ei kommunisteja noussutkaan, oli armeijan johdossa henkilöitä, jotka ainakin näön vuoksi suhtautuivat Neuvostoliittoon myöntämielisesti. Äärivasemmiston edustaja nousi Suomen hallitukseen ja hallituksen kautta painostus kohdistui myös puolustusvoimiin. Kolmessa sodassa Suomen puolesta taistellutta von Hartmannia ei uudessa poliittisessa tilanteessa arvostettu ja vasemmisto näki hänet liian oikeistolaisena eikä hänen ansioilleen Suomen puolustamisessa annettu arvoa. Kaiken lisäksi von Hartmann oli taistellut kenraali Francisco Francon joukoissa Espanjassa ja Francoa kohtaan tunnettiin vihaa koko Euroopan vasemmiston keskuudessa. Suomen uudessa poliittisessa tilanteessa Neuvostoliiton miellyttäminen ajoi kaiken edelle ja everstiluutnantti von Hartmann erotettiin armeijasta syksyllä 1945. Suurimman osan elämästään sotilaana eläneelle armeijasta erotetulle upseerille tilanne oli tukala Suomessa, jossa äärivasemmiston valta oli kasvussa vuonna 1945. Karl von Hartmann teki tilanteesta omat johtopäätöksensä ja muutti Espanjaan keväällä 1946.
Hänellä oli valmiiksi kontakteja maassa ja hän osasi kielen. Lisäksi jyrkän kommunistivastaiseen Espanjaan ei Neuvostoliiton koura ylettänyt. Espanjassa von Hartmann päätti alkaa tekemään bisnestä. Tarkoituksena oli muodostaa kompensaatiokauppayhteys Suomen ja Espanjan välille. Ongelmaksi muodostui espanjalaiset virkamiehet eikä bisnes lähtenyt käyntiin kovinkaan hyvin. Ratkaisuksi Gokki keksi ottaa espanjalaisten kontaktiensa kautta yhteyttä itse kenraali Francisco Francoon, josta oli jo vuoteen 1946 mennessä tullut käytännössä Espanjan diktaattori. Yllättäen von Hartmannille aukesi tilaisuus tavata kenraali Franco henkilökohtaisesti. Von Hartmann valitteli Francolle bisnesten ongelmia. Franco lupasi hoitaa asian kuntoon henkilökohtaisesti, ja muutamia päiviä myöhemmin byrokraattiset esteet von Hartmannin yritystoiminnalle olivat kadonneet. Tämän jälkeen von Hartmann harjoitti varsin tuottoisaa kompensaatiokauppaa Suomen ja Espanjan välillä ennen eläköitymistään ja muuttoa aurinkorannalle. Vaiherikkaan elämän elänyt Eversti Luutnantti kuoli vuonna 1980 Espanjassa 83 vuoden iässä. Hänet on haudattu sukuhautaan Halikon hautausmaalle, joka sijaitsee nykyisen Salon kaupungin alueella. Karl von Hartmann oli naimisissa kahdesti, 1930-luvulla näyttelijä Elsa Segerbergin kanssa, jonka kanssa Karl sai yhden lapsen. Myöhemmin Espanjassa Karl von Hartmann meni naimisiin kreivitär Mauri Eugenie Tsitsi Palavicinin kanssa.